Roketsasin kapteeni Kristiina Herner. Pisteen 4 puusta kärkeen tässä vaiheessa. Miten Ja meni ihan hyvin. Et tietysti osattu itse oma moka, mulla jäi käsi. Tai no ei se ollut periaatteessa mun moka, että puku jäi kiinni hiuskoristeeseen ja sitten mä en saanut kättä irti, niin se oli vaan pakko repästä sieltä. Sitten löi se hiuskoriste messiin, niin onneksi tytöllä oli niin hyvä pelisilmä sit siinä niin tavallaan outlookit siinä eturiveille, että pystyi väistää sitä. Mut sit tuli harmillinen joku kaatuminen loppuun. Mutta muuten tuntui hyvältä hiilisvyöhykko suuntaan. Ja mä en osaa pisteistä sen enempää sanoa, että mä en tiedä mitä sieltä on mennyt läpi ja mitä ei. ja siis tuntuu olevan suomalaisia aika paljon, niin koko fiilis mennyt. Oli ihan ehdottomasti. Se tuo aina jotenkin semmoista lisäpotkua, kun tietää, että suomalaiset on siellä mukana tukemassa ja kannustamassa. Ja siellä oli jotkut ihmeelliset suomipojatkin katsomassa, jotka nyt onnettiin, niin se oli ihan hauska. Margot Dash Unitin kapteeni Satu Andersson pienellä marginaalilla kakkoseksi. Mitä sanot luistelusta? No luistelu meni yllättävän hyvin siihen nähden, että meillä oli pientä hakemista nyt paikkojen kanssa. Meillä on ollut aika moni tyttö sairaana, aika viime hetken vaihdoksia. Mä oon tosi ylpeä meidän tytöistä, että me pystyttiin tekemään noin hyvä ohjelma. Olette vajaat 2 pinnaa jäljessä tästä Rocketsista. Mitä se on luvassa huomenna? No, huomenna sitten kiritään ja mennään toivon mukaan myös ohi. Tämä vapaa-ohjelma on sitten ihan uudella asenteella. Kuinka paljon tässä vielä tehtävissä huomiseen? Pystyykö tätä ohjelmaa vielä hioon? No ei sitä hirveästi enää pysty hioon, että se treeni on nyt tehty. Sitten pitää vaan tehdä hyvä rauhallinen suoritus ja tsempata vielä siellä kisassa.